Band on taiteilijoiden ja kulttuurityöntekijöiden järjestö, ja tähän tulee sanoista Performance and Artist for Nuclear Disarmament. Ja tänä vuonna Band nostaa täällä sosiaalifoorumissa erityisesti tämän Hiroshiman, josta on 70 vuotta tästä atomipommista, esille, että meillä on täällä tämä näyttely. Sitten on tämä kurkipaja, missä voidaan tehdä näitä rauhan kurkia, mikä on tämän atomipommin jälkeen rauhan symboliksi noussut tämä kurki. Kun tämä atomipommi pudotettiin, siellä oli tämmöinen Sadako Sasaki tyttö, joka oli 2-vuotias ja hän sairastui lopulta leukemiaan. Ja Japanissahan uskotaan, että kun tekee 1000 kurkea, niin paranee tai toive toteutuu. Ja Sadako rupesi tekemään kurkia parantuakseen, mutta kun hän sitten sairaalassa näki, miten paljon lapsia kuolee sodan takia, niin hän rupesi tekemään 1000 kurkea maailman rauhan saavuttamiseksi. Hän sai 644 kurkea valmiiksi ennen menehtymistään. Ja siitä lähti tällainen maailman ensin lasten rauhanprojekti. Niitä kurkien tekemistä jatkettiin ja tänä päivänäkin Sadakon patsaalle lähetetään tuhansia kurkia vuosittain. Ja Bandilla on ollut 10 vuotta tämmöinen rauhankurjaprojekti. Meillä on eri tapahtumissa, saa tehdä kurkia ja kerrotaan Sadakon tarinaa, kun olen sitä mieltä, että ei NATOa, ei militarisoitumista, ei sotia. Et niin kuin olen joskus sanonut, että tunteeko ihmiset olonsa turvallisemmaksi, jos ympärillä on aseita ja sotilaita, sen sijaan, että siellä ympärillä voisi olla meitä rauhanaktivisteja, hippejä hyppimässä kukkien kanssa, että kumpi maailmankuva on turvallisemman olon, että sitä mä haluan kysyä, että eihän ne aseet sinänsä tuo turvaa. Ja uskon, että taide ja kulttuuri ja tällaiset asiat on niitä, minkä avulla ihmiskunta saadaan menemään eteenpäin ja ehkä eräänä päivänä ymmärtämään sodan mielettömyys. Suurin osa tuntemistani taiteilijoista haluaa myös vaikuttaa hyviin asioihin tavalla tai toisella tai viedä asioita eteenpäin taiteen avulla. Ihmiset niin monta kertaa menee siinä tähän median syöttämään uhkakuviin ja näihin. Ja mun mielestä taide voi todella osoittaa, miten mieletöntä ja absurdia tämä sotien olemassaolo ylipäänsä on. Ja mun mielestä niin kuin tämä Kurki ja Sadakon tarina, niin mun mielestä sitä pitää kertoa aina vaan uudelleen ja uudelleen uusille ihmisille, koska se, että 100 000 ihmistä yhtäkkiä katoaa täältä maailmasta, niin todellakin ei koskaan enää Hiroshimaa.